hammassärkyä. Sisään. Hei, päivä. Opettaja, mun puheeni meni rikki. Osaat sä auttaa? Haha, tiedän ratkaisun. Purkkipuhelin. Purkkipuhelimen tekemiseen tarvitset 2 kertakäyttömukia tai jukurttipurkkia. Vahvaa lankaa, ei mene poikki. Sekä jotain terävää. Vaikkapa sakset, pinsetit tai neulan. Ja ei kun hommiin! Uskomaton tohtori Sykerö on. Sateenvarjon avulla hyppien kulkee. Pikkumies tuo eläinten hauskojen luo. Uskomaton tohtori Sykerö on. Keksi koneen, jolla voi matkustaa tähtiin. Sateenkaaren taakse luo ystävien. Kiristäpäs lankaa! Kokeillaanpa uudelleen.